Ja näin, tervetuloa seuraamaan Final Fantasy 15 pelaamista. Se on Romu täällä, morjesta. Herrejestäs, meillä on oikeasti raskaita skenejä ollut jokaisella hahmolla. Ja Final Fantasy osaa tämän erittäin hyvin. Ne osaa aina tuoda ne raskaat tilanteet hahmojen tarinoissa ja persoonallisuuteen, miten ne muokkautuu. Ne osaa aina tuoda näitä asioita esille. Ja missä ne myöskin on ihan loistavia, niin tarinankerronnallisesti siinä, miten ne samalla opettaa epäsuorasti myöskin pelaajia, että niistä ongelmista pääsee ylite. Ja miten niihin tilanteisiin itsensä sitten löytää, että pääsee ylite, pääsee jatkamaan, jaksaa edetä. Niin niissä on se oma tietty semmoinen tarinankerronnallisesti nerokas tapa aina ollut. Siitä ei pääse yhtään mihinkään. Ja kyllä tämä on edelleen top notchia sen suhteen. Se ei vielä niinku osataan tuoda nämä samat asiat, että on probleemia ja niistä pääsee eteenpäin ja ylitä ja jaksaa vahvempana jatkaa matkaansa, oppia itsestä ja oppia läheisistä. Niin sitä myöskin tämä Final Fantasy tekee aivan tajuttoman hyvin. Herranjestas, minä olen aivan ällistynyt tästä. Mä tänään vielä kerkeän tämän yhden noin tunnin episodin pelata, mutta sitten pitää tältä päivää lopettaa, vaikka millään ei raaskisi vielä. Mutta kyllä se vaan täytyy. Hetkeksi laittaa tauko. Niin. Remember how I said it was locked away? Yeah. They really don't allow anyone near the thing. The Emperor himself never got close to it. The lab rats had a theory that the crystal posed some kind of threat to the demons. The okay. way they see it. That's the reason the Chancellor had the Emperor go after it in the first place. Okay. Don't know, okay. But that theory holds water in my book. Jonkinlainen uhka demoneille. Joo, joo. Kiehtovaa vähintäänkin. Magitech booster, okei. Okay. No eipä siinä lähdetään etenemään. Saattaa ehkä jotain tavaroita sieltä täältä missata, en ole ihan varma. Koska keskitty kertomaan omaa näkemystä, että millä tavalla tämä tarinankerronta on rakennettu. Hahmojen ympärille, tarinaa ympärille, miten ne kaikki solomii juutuu pikkuhiljaa yhteen. Niin huhuja. Loistavaa työtä tähän mennessä ollut ja mielenkiinnolla odottaa, että miten se tästä jatkuu. Tietysti sitten aina ajan kanssa, kun ottaa ja miettii tarkemmin, syvällisemmin, niin kyllä sieltä löytyy vielä vaikka kuinka paljon lisää erilaisia asioita, jotka yhdistyy. Mutta mitä kaikkea, niin nehän selviää sitten ajan kanssa. Mutta, no, anyways, lähdemme jatkaa. Prince Noctis! Yeah? Hello? Prince Noctis, were you excited to marry Lady Lunafreya? Because she was really excited to marry you. She looked so happy the day her dress arrived. She really loved you, Prince Noctis. Oh god, justin näin. I... Thank you. Niin, pull them heartstrings. At first, the father had mourned the fate of his chosen son. Yet in Tenebrae, the two found solace. It was not the Oracle who assuaged their fears. But the girl, she holds the true power. I have little to offer a king, other than the voice afforded the Oracle. Nevertheless, and I'm afraid you might find this foolish, but to be together with Noctis again, even if only for a short while, it would mean the world to me. I do not seek to guide him, merely to stand beside him. Kyllä osaa just eikä melkein oikeasta naruista tämä peli vettä, että tuo tunteita pintaa. Lady Lunafreya worried she was burdening you with the wedding. That's not true, is it? No, no, no. Not at all. Huhu, okei. Okay. Flash Fortifier on se mikä tahansa, mutta nyt ei jää liikaa tutkimaan. Tässä on paljon etenemistä. Niin? Tämäkin vielä, että yöt alkaa pidentyä. Päivät lyhenee. Ja ilma alkaa kylmentyä. Ja valoa näkee harvoin.
Onpas jotenkin niin suomalainen tunnelma. Joo, okei. Okay. Hello! Kumpikaan sinä olet, Vedke? Vai Bix? Jompikumpi. Sinä olet Bix, okei. Okay. Give one of us a holler when you're ready to shove off, then. Dining car is open, if you need a break. Joo, alright. Kylläkään me lähdetään eteenpäin. Shall we shove off, then? Depart for Gralia. Sinne vain. Sitten mennään. Don't worry about the civilians. They're in my good hands. Can't say the same for you. Watch yourselves in the capital. We will. Thanks, Aranea. We'll see you around. Kysy vain. It's nyt alkaa tulla lunta. Snowing. Get your ass on board. Yes, sir. Joo. Tuleeko talvi? Tai ainakin talviseen maisemaan. Oh, mitä? Korova's Rift, a frozen ravine where the fallen Shiva lies. A solitary railroad carved through its unforgiving snowscape. With Bix and Wedge driving, the train makes its slow and steady way towards the Imperial capital. Shiva? Se on tämä on Shiva! Kyllä, kyllä. Joten Shiva on oletettavasti semmonen summoni, jossa on useampi mukana. Koska yhdistyy saman tien muistaa yhdestä trailerista tämän kyseisen hahmon. Sitä miettii, että onko tämä jonkinlainen keijukaisvihollinen tai vastaava. Mutta että se onkin Shiva. Joo. Okei. Lähdetään mä tutkii sitten seuraavia alueita. Ja nyt päästään jäätikköalueelle, niin nyt. Pieni haippi taas sen nousee lissä. Oi! Alright. Look at all that snow. No wonder it's so cold in here. We must be approaching the Glacian's cadaver. Won't be a blessing if all we got's a body. Let us hope we pass through the gorge without incident. It's what's hint, after hint, the hint, gorge hint. I'm worried about. Vinkkejä, vinkkejä, joo. Ja Shiva on mainittu, joo. Noctis is free to roam about the train until it arrives. Into the Arctic crevasse. Alright, voinko mä teille? Once we get through Gorvas, we're there. We've come quite a long way. Yes, indeed. Lähetän vähän se aikaa tutkia, että mitä täällä olisi sitten. Täällä junassa, onko tavaroita tai vastaavia? Who knows? Kahtoo, että jos pomppaa X, että käy tutkimassa tätä huonetta, mutta ei nähtävästi. Oh, there's a get! Mega potion, joo, joo, hyvä, että tankataan. Oh, siisti efekti oikeesti. Very, very, very cool. No pun intended. Joo. Mutta onko tää nyt järkevä jatkaa tällain matkaa johonkin? A fall of empire. After his forces suffered crippling casualties against the Hydrian in Altissia, High Commander Ravusnox Flauret was sentenced to capital punishment. However, the Imperial Army has yet to appoint a successor to the late Lord Flauret. What? Moreover, weaves of Magitek troopers gone haywire have fled Howlek's armory and begun assaulting the citizens. Citizenry. Eh? Could this be the karmic retribution of those who turned their backs on the gods? Mahdollisesti. Koska demoneiden kautta niitä ollaan tehty, niin nyt kun alkaa pimeys laskeutua vahvemmin ja vahvemmin, niin vaikuttaako se myöskin noihin Magitek troopseihin, että ne ei ole enää hallinnassa. Joten tämähän vaikuttaa erittäin pahalta tilanteelta senkin suhteen, jos on olemassa jonkinlainen suurempi weapon. Elikkä weapon rampake
on sitten, jos tuo pitää paikkansa, niin enämpi ja enämpi todennäköinen. Oh, ja kyllä, nyt näyttää semmoiselta alueelta, että minä tykkään erittäin paljon. Yes, just näitä minä olen odottanut, just, eikä melkein näitä minä olen odottanut. Lumista aluetta, missä pääsee kulkemaan. Se on yleensä Final Fantasyissa ollut juurikin semmonen tietynlainen, ei voi sanoa, että päätepysäkkikään, mutta siis semmonen ympäripyöreästi puoliväli alue normaalisti ollut, että kun tullaan lumisille alueelle, niin ollaan puolen välin puitteissa. Tämmösen mä oon oppinut pitkän linjan Final Fantasy -fanina, mutta tiedä sitten, pitääkö se edelleen paikkansa vai ei, niin sehän selviää sitten mahdollisesti vasta seuraavalla pelikierroksella. What? Mikä Phoenix? Täällä on vaikka ei mitään get. Ota vaan. Pick up. Joo. Banknote. Ja otiks sä se? High Elixir. Sitten... Mikä se on? Rusted Pitch. Joo, ja täällä on vielä lisää. Täällä on vaikka kuinka paljon ristokkattavaa. Jaha, mitä? Haluta. Oisko prompto? Ole prompto! Please! Hey, what's up? Okay, thanks for letting us know. Mitä? Mitä? Häh? Juna tuli perille? Niin sitäkö mulle ilmoitettiin? Kai? En oikein ymmärtänyt täysin, mutta oh well. Ehkä se oli toi. Elikkä oliko siinä nyt aikarajaa, vaan pikemminkin, että sä tutkit kaikki tavarat itselle ja... Nyt on muuten kylmää kyytiä luvassa. Joo. Okay. I wonder what it could be this time. Yeah. What's wrong? You may have noticed we stopped. As for the course, outside, I think. We'll take a look. Oh, no. I hope it's just a quick snow shoveling job. Indeed. Mä vähän veikkaan, että ei ole pelkästään lumitöitä luvassa. No voi muuten ollakin ihan hyvä nimi. Lumitöit. Oh, what? It's freezing. Se on pikkasen isompi tämä Shiva. Jos tämä nyt on Shiva. Kyllä. She's lying dead. Damn, it's cold. Breath of the Clausia. Take down the demons. Deal! Come on, mene. Joo, hyvä. Mikä sinä olet? Great! Come on! We got this team! Oh. Sitä ei voinutkaan blokata jostain syystä, okei. Okay. Entäpä tämä? Oi, tämä tekee hyvin. Ah, oh, Flame Tongue, nyt mä tiedän! Flame Tongue! Olen aika varma siitä. Noctis. Vaihdetaan tänne Flame Tongue. Come on. Oi. Kyllä, tämä tekee. Come on. Oi, hyvä. Nyt saatiin hyvä kompo. Whatever you are, you will die. Great. Ei hirmuisesti kyllä kerennyt kahtomatta. Minkälainen tyyppi? More of them. Hop. Come on, selän takana. Ja seuraava siellä. Varppi. Oi, hyvä. Come on, blind side link. Oh, haetapa vauhtia. Ja annetaan sille kunnolla turpaa. Joo. Yksi vähemmäksi. Mene. Varppa. Ja nyt te. Sinä otat siitä vähän sen myöskin hiastetta elämään. Hop. Saataisko varppipointti? Ei. Okei, mennään sitten takaisin kentälle. Ignis tarvitsee ihan justiinsa apua, pitää silmällä. Come on, you will fall! We got this team! Ottette kyllä aika vahvoja ja mielenkiintoisen näköisiä aavemaisia otuksia. Ota Ignis! I'm fine. Pay me no mind.
come on, we will fight together! Hurry up. Pidetään huolta kaverista, sitä ei tarvi edes miettiä kahta kertaa. What? Death Claw! My word! Come on! Et välitä Icesta mitään, että Thunder! Okei, okei. Dawnhammer! Ei pysty vielä käyttää. Olet pikkasen kestävämpi kaveri. Gladio, missä sinä oot mies? Wait, wait, Gladio, stop! I know, oh god! Gladio, odota! Get up, man! Stand and fight! Tämä demoni ei mahda meille mitään niin kauan kuin me taistellaan yhdessä. Come on! Varppipaikka siellä. Mene! No niin, mene nokst! Ja sitten katana! Oh. Sitten tämä takas ja tuolta noin! Blindside damage! Oh, nyt ei ehtinyt. Ignis! Pelasta Ignis! Hop! Sitä ei voinut väistää! Tuli selväksi! Tuli erittäin nopeasti selväksi. Come on! Stop it! You will not hurt my friends! Come on! Nyt sitä damagea, kei, olet sä sitkeä! Hata vauhtia! Come on! Fight to the bitter end! No. Vauhtia. Noin! Arm gear! Noniin! Now you're mine! Come on, I will tear you apart! Hyvä nokt! Hop! Ignis! Hop! Ignis, hold on mate! Missä sinä oot siellä? Ignis, älä alla periksi! Oh god! Nyt tuota niin jotakin, millä me parannetaan tilanne. Mega Potion. Ei ku Phoenix! Käytä äkkiä Noct! We need it now and we need it fast! Hop! Come on, it will die! Hop! Together as one! Nyt se on viimeistely oleva valmis. We got this! We got this! We so got this! Yes! Joko luovuttaa? Vieläkö tulee joku? Huh. Ei muita. Herra jee, että olikin haastavampi. My word. What's up? You better get in here. Something's not right. Come on, there in a sack. Right. Mitä? Mikä täällä nyt on pilalla? Pielessä. No way. Se huijaa, älä usko silimies nytte. That son of a bitch. Ah, Noct. Something is not right. Nyt ollaan taasen tässä ihme pimeystilassa. Missä Nocti oli viimeksi ja hyökkäsi omien kavereiden kimppuun. Mä en haluaisi sitä tehdä, mä en halua kenenkään kimppuun hyökätä. Mieluummin pidättele miekkaa, kun otan sen vaihtohönnöttelyön omia tuttuja. Tiimillä jäseniä. God damn you! Mitä täällä tapahtuu? Ardyn! Stop! Damn it! Where is he? Where's Prompto? Niin? Oh, there you are. I'm worried about your friends. They've fallen and they can't get up. Why not let they them? What? They what? A coldness that can only be hers. Gentiana! Ah, the face you wore the day. Mitä?
Let it now be done, as promised to the Oracle. Oletko sinä, Shiva? It cannot be. Tai sitten sinä tulit vaan auttaa meitä tässä tilanteessa. Kiana. Sinä olet, Shiva! You're the Glacian. What? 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 O King of Kings, restore light unto the world. Kentiana on Shiva! Mind blown! What? Sister, cease this madness. That boy will never be king. Noctis is chosen. It is ordained. You of all people should know. I know that you are throwing your life away. That may be. But it's my choice. If only... If only I could hear his voice once more. If we could laugh together as we did as children. Surua on peli täynnä tällä hetkellä ollut. Joka suunnalta. Trident of the Oracle. Mark of the Glacial. Attack. Mutta onko tämä Ardyn, niin minä en ole varma. Voinko mä jättää hyökkäämättä? Mä en painanut X:ää! Minä en painanut X:ää. Minä liikuin eteenpäin. Hei. Wake up. Now what happened? Noct. Are you alright? Yeah. I saw the Glacian. It's okay. She's gone now. You guys check out our drivers. Got it. You good? Yes, I'm fine. Let's go. Joo. Ja Ardyn rupesi jotain puhumaan, että just like jotakin, että justiin samanlaiset kasvot kuin tapasi. Jotain tämmöstä se aloitti puhumaan. Mitä, Lunako on täällä? Luna. Sitten se on kuitenkin Ardyn. Mitä nämä näyt ovat, Nocti? Tästä ei saa oikein kunnolla mitenkään kiinni, mitä kaikkea tässä nyt tapahtuu. Mikä on todellista, mikä ei? Mikä on hallusinaatiota, mikä ei? Mutta kyllä se oli varmaankin Luna ja se antoi vielä jotakin lahjaa. Oh no, Nocti. Murtuu äkiselläkin, joo. It's so hard. Guess it was hard for you too. I'm sorry. I couldn't be there for you. King rises. Wow. Loistavaa tarinankerrontaa minusta oikeesti. Kyllä tykkään todella paljon. Ja upea musiikki ja skene osattu rakentaa. Jälleen kerran. Jälleen kerran. Jep, minä arvasin, että sinä et ole yhtään mihinkään vielä kadonnut. I feel I've earned the right to call you not. Mitä? For a moment I felt death's chill wind, as
is the might of the gods. But then I remembered I'm immortal. You Such are what? Is my blessing and curse. Your attack hurt me, nevertheless. My feelings, at least. Me ei olla lähelläkään tasoissa. And after all the memories we've shared, remember this. Ah, I should have asked if you remember him. Truly a blast from the past. Nay. You mustn't take what's not yours. Where is he? He? The little gunman's a short shot away. Where? Where else but Gralia, the seat of the Empire? I'm sure he'll be delighted to see you. And you might even find your crystal. Tämä on sinun suunnitelma ollut. Sinä ohjaat mua sinne koko ajan. About, you could certainly use it. Off you go then. I wouldn't want to keep you from your friend. Mitä? Räjätäkö sä tämän junaan tai jotakin? Mikä oli tämä click? What in the world, Ardyn? Expot-tasku ja jatketaan ehdottomasti vielä. Joo. Se on ihan selvästi meitä ohjaamassa sinne. Chapter 13, Redemption. Having stolen Noctis' country crystal and cherished companions, Ardyn waits impeccably? Something in Gralia. Chapter 13 jo menossa. Ja voisiko olla, että chaptereita on yhteensä 15 kappaletta? En tiedä. Ehkä niitä voi olla vähän sen enemmän, ehkä niitä voisi olla 30kin vaikka. Ihan kuitenkin, että millä tavalla jatkuu ja etenee, mitä vielä on luvassa. Laittako se jonkun jäljittimen meihin? Ehkä en tiedä. Yeah. I can't imagine what it'll be like. Swarming with demons, but you knew that. Don't remind me. Once we arrive, we'll make for the keep. The keep? Zagnortus, an imperial megafortress said to be impregnable. Oh yeah? With Prompto and the crystal inside it. What goes in must come out. So, are we buying the story that the crystal can purge demons? Niinpä. Proof is in the purging, but it does stand to reason. We've observed that as the nights have grown longer, the demon hordes have grown stronger. If they are in fact averse to the crystal's light, it could save not only Lucis, but the world. Crystal's light. We'll find out once we take it back. Aha, demons. Eikö olekin? The hell? What is it? My guess, something to sidetrack us. Demon fight ihan selkeästi. Inspector Disturbance. Sitäpä lähdetään tutkimaan. Oop, sorry. Tuleeko ne sisälle? Vai ovatko ne sisällä? Oop! What now? Let's get to work. What's wrong? Weapons. They're stuck. Mitä? Noct, please. Come on. Move it. Miksi sä voi käyttää yhtäkkiä aseita? Ardyn has stripped Noctis of his weapons. Flee to the freight car at the back of the train. The ability to call Umbra is also unavailable. Mitä? Miten sinä tämän teit? Mene Noct, mene! Onko väärä suunta sitten? Voi fuck! Come on Noct! Go Noct! Mitä ihmettä? Miten se mukaan teki tuonne, että mä voin käyttää omia aseitani? What the hell? Ardyn, you trickster, you bloody trickster! Got a better idea?
trade the train for the regalia. Come on! Ihan hyvä idea, ihan hyvä idea. Op! Knocked the freight car. Keep moving. Joo, mennä. Oh fuck! Go knocked. We gotta go and we gotta go now. We gotta go. Go. Regaalialla nyt lähdetään ja pikkasen äkkiä. Go on, minä lähden ajamaan. Kyytipojat, nyt mennään. Kaasupohjaa, noktihojaa. Kaikki valmiina. Hold on tight! Nyt lähtee. Joo. Get through the gate before it closes. Activating level 4 security measures. Joku sais mennä sitten? Joo, kyllä! Kaasupohjaan! That's the idea. Don't crash. Thanks for the tip. What is this music? Where are we now? Joo! Inside a tunnel. On the train tracks. Me olemme tunnelissa. Or they'll catch us up. Going as fast as I can. Hang joo. Chase sequence get. Ihan suht simppeli ainakin vielä, mutta tuleeko demoneita vastaan, pitääkö niitäkin väistellä? Mieluummin väisteleekö, että törmäilee yhtään mihinkään, pidetään kiirettä. No kuitenkin jonkun verran onneksi vielä aikaa, mutta My word. Jääkö tavaroita ottamatta? En tiedä. Nyt ei kerkiä jäädä kahtomaan. You're trying to blow us off the tracks. Day what? One clean hit and it's over. Niinkö? It'll take a bit more than that to stop his majesty's trusty steed. Ooh, fuck. Joo. Dodging one thing to run into another. Niinpä. Take the punishment. Just focus on your driving. Joo, okay. You can get through this. We gonna get through this, se on ihan varmaasti. Ah, nyt törmäs vähän sen. Fuck. It's closing. For it. Go. Oh god! Nyt ei ole kyllä regaalia kunnossa. Nyt se ei kyllä enää ota yhtä hittiä tuo jälkeen. Fuck! No. That's all she's got. It'll do. Fucking hell. Meni autokin vielä paskaksi. No. Okei, nyt tulee tämä skene. Dad. Thanks for everything. Are we seriously marching into the capital empty-handed? And with no assurances, the crystal can beat back the demon hordes. Guess we'll find out the hard way. No turning back now, right? Siltähän tuo vaikuttaa. Find the entrance to the Segenatus Keep. Joo. Sinne this siis. Thing could come down at any time. Let's be quick. Come on, this way. Okay. Keep up, Iggy. Whoop. No niin justis, I knew it. Hey, left party. Agnes! Gladio! Oh fuck! Minä väistelen. Mene Nocti, mene pois sieltä välistä. You are one sick son of a bitch. Sitä se on. What the hell do you want? Leave me alone. This is getting out of hand. Mihin mä meen? Mitä mä teen? Mihin mä meen? Tänne mä meen. God damn you, Arden! Anteeksi, minä meen tästä välistä! Mä en voi aseita käyttää. Demonit on mun perseessä kiinni. Ryhmän jäsenet irtaantu. This isn't cool! Pääsinkö mä täältä?
Mä en pääse täältä. Okei. Mene, juokse mies. Nyt pitää liikkua. Fuck. Kun mä en voi varppiakaan käyttää, mä en voi mitään käyttää tällä hetkellä. Ala jää siihen jummiin. Run knocked. Fuck. Tämä oli yllätys, että jotenkin ihmeen kaupalla mä en voi käyttää aseita enää. Mutta mä voin käyttää sormusta. Se on ollut suunnitelma koko ajan. Fucking hell, mikä tricksteri. Come on, Noct. Sinä pystyt siihen. You can do this. Become the king you are. Come on. Come on! Reclaim your throne! Reclaim your power! Holy shit! The Ring of Lucy on nyt meillä käytössä. The time has come. Onpa mielenkiintoinen efekti tässä ympärillä. Oh yeah. Harbored with the Ring of the Lucy arcane encompasses three powerful spells. The first of these is death, which drains a foe's life force to restore your own. Ensimmäinen on death. Niitä on kolme voimakasta spelliä ja ensimmäinen on death. Ja se on vasta ensimmäinen ja se on... What in the world? Perish! Oh my word! Herra jestä, se on mahtava sormus. Truly a ring of power. Get myöskin. Beautiful bottle. Aivan älyttömän nätti pullo. Nämä me tultiin tänne hakemaan. Ja Ether myöskin. Joo. Kuluttiko se MP? Mä en huomannut yhtä. Tommosen pikkusen demoniin se ottaa päiviltä ihan helposti. Looks like it's connected below. Might be my ticket to the top. Joo. Eipä pidetä kiirettä. You will die! Oh, että toi on siisti. Toi on siisti. Toi on herra jee oikeesti ja siistin näköinen toi dead spelli. So epic. Ah, tähän pitää jotain tehdä. Operate. Lähti käynti. Yep. Find switches to power up doors and elevators in order to continue on to the Zagnetsu keep where the crystal is being held. Alright, alright. Joten... tänne päin? Okay. Power grid B. What am I supposed to do? I don't know. What am I supposed to do? Ehkä jatketaan tänne eteenpäin. Käy ainakin kahtoo, sillä se leviää. Ah, täällä ei ole mitään mihin mennä eteenpäin, joten ei mennäkään sinne päin eteenpäin. Tähän ehkä. Grid B, joo. No go. No go, no gets. Joo. You want a piece of me? Die. Oo, ja nyt te näki ihan niinku hyvin läheltä ton efekti, niin olihan toi siisti. Ja tulee toi ihme pahaenteinen sipiseminen korva. Ai, saatana, taijupeksi. Tai jotain. En tii. Erittäin siisti kyllä. Joo. Anybody there? Keretään vielä vähän matkaa edetä tässä episodissa, mutta kohta on laitettava paussille. Jälleen kerran! Gosh darn it! I don't want to, but I have to! For now... Hello? Gets? Maybe? Saattaa olla tämän kautta ehkä. Eikä? Nope. Okei. Okay.
Ah, right there. Flash fortifier jälleen kerran. Näitä meille tankataan. Niitä on... tankataan, mä tiedän. Mutta ainakin kaksi tai jos ei kolmekin tässä suht... pikaisesti itse asiassa tullut. Joten, joo. Vielä mettä. Oh, Gladio, pidä kuule nyt oikeesti speksistä huolta. Oh yeah! Come over here, motherfucker! Helppoa tappamista. Joo. Kyllä on hieno. A King's Struggle. Joo. Main storylinea on jatkettu melko kovalla tahilla eteenpäin. Tällaiselta vähän se itse vaikuttaisi, että nyt ollaan oikeesti ja menty kunnolla eteenpäin. Ja niinhän me ollaan mentykin melko monta jaksoa putke. Joten joo. Tiedä sitten, että milloin tulee point of no return, vai onko vielä mahdollisuus tyyliin ottaa ja pakittaa johonkin muualle alueelle. Päästäänkö me tänne? Ei päästä. Minne sinä haluat, että minä menen? Tänne? Tänne, okei. Okay. Seuraava demoni. Show your ugly mug! Minä murhaan sinut minun upealla sormuspellillä. Deathillä. Come on. Joo. Mitä mä täällä operoin? Tuossa! Operate! Onko... timed? Älä sano. Ei mitään juoksemista nytte. Ei oo. The elevator taken care of. Todi hyvä. Joo. A spell of the arcane holy counters with a blast of sacred light when evading. Make it effective against melee enemies. Joo. Minä haluan nähdäkin myös se. Mennäpä tänne. Oikein hieno. Se pistää holin heti, kun mä saan väistettyä. Cool. Death, holy. Mikä on viimeinen? Onko joku flare tai joku tämmönen? Näitä ihan niinku korkeita endgame-spellejä, mutta mikä ihme se voisi olla? Nyt koittaa niinku tässä samalla miettiä, että kun on ollut death ja sitten ollut holy, niin mikä vielä? Mikä ihme vielä? Mitä kautta? Täh? Wait, what? Tuolta ehkä? I guess, jos ei mä täällä äskettäin ollut. Olinko mä täällä äsken? Come on, push it, open. Push it to the limit. Minä olin täällä äsken. Tuolta kautta melko varmasti. Nyt saattaa löytyä oikea reitti. Mennään Nokti, mennään. Voi sprintata, ei tarvi hölkätä koko ajan. Jos vihollisia tulee, niin sitten voidaan mennä varovaisemmin. Vielä ei oo mitään hätää, niin mennään vaan. Plus! Joo. Go. Jos se olisi tämän kautta se oikea reitti. I guess. Hello. Kuka on nurkan takana? Come on, man! Ei kettä. Joo. Onkohan meillä kenties joku mahdollinen jopa boss fight tulossa tämän Ring of Lucyn hyödyntämistä varten? Eikö se tämäkään? Enkä mä täälläkin käynyt tutkimassa. What the fuck? Joo? No, minnekähän sä haluat, että mä mene? Come on, please. Älä jää jummin nyt. Voisinko mä... tuonne tästä ehkä ylöspäin.
Ei, okei. Okay. What in our world? Pakittaa kenties? Oisko se meidän suunnitelmamme? No ei. Ja sekin on pois laskuista. Miten mä tonne kierrän? Tuolta kautta, okei. Täällä on nimittäin yksi huone, missä en käynyt tutkimassa, missä on tää lepoalue. Voisiko se olla sen lepoalueen jälkeen sitten? Oliko se tänne suuntaan? On, hyvä. Lepoalueen jälkeen ehkä. Open. Kävän kahtomassa, olisiko täällä tavaroita myöskin. Safe manual at the dormitory is found throughout... Joo. Should be safe to rest here. Should be. Mitä se näytti? Stay. 0 killia. Joo, otetaan nyt vähän siitä boostia takaisin. Noin. Oh. Pääsee elpot. Näköjään istualtaan nukkua. Nokt, please, siinä on sänkyjäkin. Ei niin, juhu. Ihan miten vaan nokti. Jos kattoo elementsiä ei voida käyttää, niin aivan sitäkään ei voida käyttää. Well, fuck. Ascension 182. Tulikohan meillä Ring of Lucille joku oma? Wait mode, ei. Sille ei ole tullut oma. Ehkä joskus. Push. Ah, pitää justiinsa laittaa paussille. Joo. Mistä mä pääsen pois täältä? Täältä mä pääsen etenemään, okei. Se riippuu, että voinko mä täällä tallentaa. Mä en taida voida täällä tallentaa. Joten vaihtoehtoisesti pitäisi niinku väkiselläkin mennä vielä eteenpäin, kun ei pysty tallentamaan jossain niinku missään kohtaa oikeastaan. Joo. Mutta siihen asti, että pystyy tallentamaan, niin meikäläinen varmaan sitten vielä ottaa ja jatkaa, koska ei pääse vielä laittamaan paussille. Paussille? Kyllä paussille pääsee laittamaan, mutta ei pääse tallentamaan peliä. Joten joo, tänne nyt sitten laitetaan, niin kuin sanoinkin, Final Fantasy 15 pelaaminen paussille. Mielenkiintoista. Pelkästään Ring of Lucy, sitä pystytään käyttämään, ja jonkinlainen minitunkio, niin selkeästikin on, jos Noctilla täytyy yksin liikkua ja opetella sitä sormusta käyttäen. Niin voisin väittää, että siihen liitetään vielä niin kuin se kolmas peli. Mikä ikinä se onkaan, se saattaa olla ehkä Protect, jos mä oikein yhdistelen muutamia asioita, mitä on nähnyt. Mutta anyhow, tänne nyt paussille ja ensi kerralla sitten jatketaan, katsotaan mitä on luvassa. Tältä erää Rumukittaja kuittaa. Kiitoksia oikein paljon seurastanne, over and out.